Moi, mä oon Antti Merilehto ja vedän Elevin tekoälyvalmennus- ja koulutusliiketoimintaa. Eli me autetaan yrityksiä, ja kun kaikki yritykset koostuu ihmisistä, ihmisiä hyödyntämään tekoälytyökaluja arjessa niin, että ihmiset haluaa käyttää tekoälyä. Me ollaan Elevin kanssa saatu palvella yli 300 organisaatiota muutosmatkalla tekoälyn hyödyntämiseen. Kun mä itse oon esiintymässä, niin mä haluan keskittyä siihen, että mä oon läsnä asiakkaan kanssa. Ja sen takia Wooli on ollut ihan loistava valinta. Mä pystyn keskittyä siihen, mikä on sisältö, mitä asiakas tarvitsee ja kaikki muu vaan tapahtuu. Silloin kun halutaan tuottaa arvoa niin, että ymmärretään mitä asiakas tarvitsee, pystytään sparraamaan, miltä se näyttää, kuulostaa, mitä siinä sanotaan ja mikä on se muutos, mitä halutaan, niin silloin kaikkien osien pitää toimia. Ja mä haluan, että meillä Elevillä me vastataan sisällöstä, me tiedetään mitä ja miten, ja sen jälkeen se, että se koko paketti tulee asiakkaalle semmoisessa muodossa, että asiakkaan yleisö, on se sitten asiakkaita, henkilöstöä, siinä on krispi ääni, siinä on hyvä kuva, mahdolliset elementit, kyselyitä, kaikki toimii. Niin jos tämä on sun tavoite, niin mä voin lämpimästi suositella Woolia kumppaniksi.